Mun nimeni on Niina Elomaa ja mä toimin S-ryhmässä vastuullisuusjohtajana. Mä olen Juha Nousiainen ja työskentelen tuolla Valiolla ja mun vastuulla on osana Valion isoa vastuullisuuskokonaisuutta meidän ilmasto-ohjelma. Se on tosi tosi tärkeä asia, se maaperä ja oikeastaan koko olemus, mitä se tarkoittaa se maaperä. Et sieltähän se lähtee se ruoantuotanto liikkeelle sieltä maaperästä. Varmaan hyvin, hyvin tiedät ja aika kunnianhimoisella tavoitteella vuoteen 2035 mennessä haluamme olla koko arvoketjun osalta, myöskin hankintojen osalta hiilineutraali. Ja tässä työssä meille myöskin tämä maaperä. Maaperä on ehkä kaikkein keskeisin kysymys kahdella tavalla. Sekä maaperän hiilinieluna että monimuotoisuuden lähteenä, että sitten näiden meidän turvemaiden hiilivarantojen säästäminen niin pitkälle kuin se on erilaisilla viljelytekniikoilla mahdollista. Ja tässä kyllä varmaan sitten koko ruokaketjun yhteistyö tähän maaperään liittyen niin hyvinkin selkeästi niin kulminoituu, kun puhutaan siitä, että mitenkä ruokaketju, maatalous voi tuoda osansa tähän ilmastohillintään ja parantaa mahdollisuuksia tulevaisuudessa tuottaa ruokaa. Hiiliviljelystä puhutaan paljon. Siinä on oikeastaan, voi sanoa näin, että siinä on paljon vanhaa, siinä on myöskin lainattua ja siinä on uutta. Niin. Tämä on vähän tällainen niin kuin kokonaisuus. Se on tosi mielenkiintoinen ja sitten se on mun mielestä upeaa tässä maaperätyössä, kun ajattelee sitä, että se on sitä maaperän niin kuin kasvukunnon parantamista ja sitä tuottavuuden parantamista, se on sitä vesistönkin parantamista, se on ravinteet paremmin käyttöön, luonnon monimuotoisuus hyötyy, ilmasto hyötyy ja sitten tietenkin se, että se viljelijä hyötyy, niin se on kyllä tavallaan hieno kombinaatio. Me tarvitaan ne kuluttajat, me tarvitaan ne tuottajat, me tarvitaan yritykset mukaan ja me tarvitaan se tutkimus mukaan. Et senkin takia tavallaan voi ajatella, että tämä koko VSAG-yhteistyö Carbon Action on niinku huikea juttu, koska me ollaan nyt onnistuttu luomaan tavallaan tämmöinen platformi, jos me kaikki voidaan olla yhdessä viemässä sitä asiaa eteenpäin. Et ilman sitä yhteistä tekemistä, ei se ehkä synny. Näin on ja tästä me mennään eteenpäin. Ehdottomasti, näin me tehdään. Kiitos.